Me ollaan semmoinen pelimanni porukka, niin kuin äsken puhuttiin, ympäri maakunnan, mutta Keski-Suomen paikkeilla asustellaan. Karvas on nimemme ja oma musiikki-intohimomme. Eka biisi on Kääpiö, kertoo pienestä velkavankeudesta. We'll be right back.
avatti. Täällä ei kylmä ole, mutta en heitä rotsia, perkele. Seuraavaksi taisi olla meillä sellainen, olisiko tämä nyt sodan vastainen pläjäys. Pelon hetki nimeltään. Totutellaan siihen, kun kaikki hyvin on, niin vähän ajan päästä on leuka rinnassa. Ja parta munissa.
Jes, näin se menee. Vaihtoehtoja elämässä on, niin niitä pitää olla. Ja sitten kun tekee oikean päätöksen, niin voi olla voittaja, joka on meidän seuraavan sävellysteoksemme nimi. Tosin tässä viritellään pikkusen. Ei kun vetoja. Ei se mitään, jatketaan näissä positiohommissa ja seuraavan biisin nimi on Piinaaja.
så mycket. Kiva nähdä vieläkin näin paljon porukkaa, vaikka setti on puolessa. Seuraava ei oo, mä en tiedä, onko se rockia, onko se brokea, olisiko se vain rokea. Kooma. Kiitos paljon. Voi, että mä saan voimaa tosta meidän basistista. Tää käy aina laittamassa töpseliin reikään. Bändiähän vois tässä pikkusen ehkä esitellä. Kitarassa Mikko Tuomi. Bassman on meidän ikioma Jari Heiskanen.
nämä kannut kappaleeksi pistää tuolla Timo Tuomi. Ja Reijosen Tapsa on kotitontilla, kaikki hänet tuntee. Ja Tolvasen Rauski. Lähettä vähän rauhoittamaan tilannetta.
Jo riittää nössöilyä. Lähdetäänpä sitten vähän erisykkeisellä rallilla liikkeelle. Kertoo sellaisesta yksinkulkijasta, joka menee omia polkujaan. Tässä tippasilmään tulee kun tämmösiä herkkiä jollottelua. Ettei nyt ihan riemukattoon nousisi. Seuraavan biisin nimi on Vajavainen. Ja se ei ole siis pieni rakennus pihan perällä, vaan se on oikeasti Vajavainen. Hey!
näemme vajavaa se, että tässä edetään vaan biisi biisiltä. Joo. Onko se tota niin, että... Kyllä se on. Se on aivan loogista. Meillä on viimeinen biisi tulossa. Ja sehän päättyy tietysti pimeyteen. We'll be right back.
tämä oli meidän rantimme teille tänä iltana. Kiitos paljon, kun kuuselitte. Pakko kiittää poikia, siis ihan mieletöntä. Olisin silleen niinku, kun ajatellaan, että osa on tullut Kuopiosta, Jyväskylästä. Rakkaata musiikkiin on sydämessä ja se kuului, vai mitä? Annetaan vielä aplodit, ketä meidät tässä, okei, yleensä, niin mahtavaa. Kiitos, kiitos, tulitte tänne. Ja muistakaa seuraklubi 22. maaliskuuta. Seuratkaa someen. Ja vaikka tuossa Olli alkupuheessa jotain meille hiuksista puukin, niin ei me nyt kaikki ihan tommosia ruuhkatukkia kuitenkaan olla. No minäkö en saanut kasvata Beatles-tukkaa pikkupoikana, niin nyt on kostanut sen ja täältä. Pesee.